Jimmy oli kingi, pelas niinku jumala, mutta kaikki tiesi sen, se oli feikkiä. Sitten tuli Hussein ja nauroi vaan. Eden on paras. Eden on paras. Fortniteissa. Eden on paras. Jimmy itki nurkassa, Hussein tanssi pöydällä, mutta Eden teki headshotin ja voitti pelin. Kukaan ei voi pysäyttää Edenin voimaa. Hän on mestari Fortniteissa. Eden on paras. Eden on paras Fortniteissa. Eden on paras. Jimmy itki nurkassa, Hussein tanssi pöydällä, mutta Eden teki headshotin ja voitti pelin. Kukaan ei voi pysäyttää Edenin voimaa. Hän on mestari Fortniteissa. Eden on paras. Eden on paras Fortniteissa. Eden on paras.